Tervehdys, hyvä kuulija ja katsoja. Tällä kertaa meillä on yksi elokuva, joka on nimeltään Tumman veden päällä. Elokuva Peter Frantzenin käsikirjoittamana ja ohjaamana, sekä hän toimii myös näyttelijänä tässä elokuvassa. Kalaa vai vetteen? Vete, onko minun poika? Näemme juuri äsken Tumman veden päällä elokuvan, ja se oli toisaalta aika rankka elokuva, kun pitää mielessä, mitä Suomessa yleensä tapahtunut. Mitä mieltä itse olit tästä aiheen käsittelystä? No mun mielestä käsitellään kauhean hienosti, kauhean niin kuin lempeästi ja ymmärtävästi niin kuin näitä asioita. Ja nämä on kuitenkin aika tämmöisiä tabujakin, jopa tämmöiset kaikki perheväkivallan aiheet Suomessa. Päänäyttelijällä ei pahemmin ollut edes elokuvan tekemisestä kokemusta, mutta se löytyi sitten koekuvauksesta vai? Joo, Olavi ja kaikki muutkin lapset koekuvattiin. Meillä oli 180 lasta, jota koekuvattiin muutama otteeseen. Ja Olavi oli, olisiko hän ollut joku 25. lapsi, joka tuli koekuvattavaksi. Ja heti ensimmäisellä kierroksella oikeastaan mä katsoin, että toi on mitä luultavimmin tämä pääpoika. Ja toi Olavi Angervois on uskomaton lahjakkuus. Olavi on lämmin, fiksu poika. Ja hän on ollut teatterissa, Rovaniemen kaupungin teatterissa parissa jutussa. Ja omaksui elokuvatyöskentelytekniikka aika nopeasti, hyvinkin nopeasti. Ja todella luontainen lahjakkuus on siinä mielessä. Herkkä poika ja täysverinen näyttelijä, sanoisin. Olen hyvin tyytyväinen siihen, miten nyt tässä ekaksi ohjaustyöksi nyt tuli tehtyä. Olen tosi tyytyväinen mun ryhmään ja jälkituotantotiimiin. Kun hän on sinun ystäväsi vuosien takaa ollut, niin minkälaista oli tehdä työtä sillä lailla, että hän oli ohjaajana ja hän kertoi, miten pitää, vai kertoiko hän, miten pitää näytellä, vai oliko se toistepäin, että... No ei, miten pitää näytellä. Koska tämä on hänen faktaansa kaikki, niin hänellä oli tiedot kaikista näistä ihmisistä, joka on aika hämmästyttävää ja rohkeata sillä lailla pistää itsensä likoon. Mutta aika paljon juteltiin, keskusteltiin ja harjoiteltiin. Ja tästä Keminmaan murteesta alkaen kaikkia asioita tähän elokuvaan, että se oli aika pitkä ja hedelmällinen prosessi kyllä. Se tuntui huumillain. Juttelee vai ei koskaan kenenkään muu miehen kanssa, niin kuin se juttelee minun kanssa. Olensin pilvien, mä hiekkaan rakensin. Osaatko kertoa hieman, minkälaista oli näytellä muiden näyttelijöitä ja erityisesti lapsien, koska tässä oli päähenkilöä lapsia ja se suoriutuvat minusta hyvin, niin kuinka luontevaa oli vai pitikö ottaa paljon otoksia uudelleen heidän kanssaan? Ei heidän takia paljon tarvinnut ottaa. Ne Olavi ja Milli ja nämä pienet oli ihan mainioita ja ne todella otti mut niin kuin papaksi. Että mulla itsellä on 6 lastenlasta, niin että ihan meistä tuli kyllä ystäviä. Mutta kun oli niin pitkiä kuvauspäiviä, niin tietysti lapset väsyivät. Niin. Kun vanha pappa väsyi, niin lapset väsyivät kanssa. Ja sitten tuli semmoista jotakin ihan pientä, mutta ei mitään. Esimerkiksi Milja, tämä pieni tyttö, niin hän ei osannut edes lukea silloin vielä. Niin. Et hänen piti korvakuulolta sitten, vanhemmat opetti repliikit, niin Olavi nyt sentään oli jo silloin lukutaitoinen. Niin. Millä periaatteella valitsit näyttelijät? Oliko nämä vanhoja kavereita tuttuja vai piditkö koekuvauksia? Ei, aikuisnäyttelijöiden puitteissa ei. Tunnen kaikki ihmiset aika hyvin elokuva maailmassa Suomessa ja mä valitsin mielessäni ne ihmiset, jotka sopis parhaiten tähän sitten. Toivoin hartaasti, että heillä olisi aikaa tulla ja he tulivat. Mä olin tosi onnellinen siitä ja voisi sanoa, että he ovat
ovat kyllä parhaat ihmiset noihin rooleihin. Ja heitä ajatellen kirjoitin sitä käsikirjoitusta jo, että mä olen oikein tyytyväinen, että sain heidät mukaan. Joku semmoinen, minkä tunnistaa semmoisen niin kuin pelon ilmapiirin ja semmoisen pelon ahdistavuuden. Ja jotenkin se pojan kautta mun mielestä välittyy niin kuin hyvin semmoinen se pelko. Ja se on musta tuntuu kauhean semmoinen tunnistettava tässä maassa. Vielä tiente, ei aina käy, kuin elämältä odottaa. Ei kestä linnat nuo, jos vettää eilen, kun mä tiennyt en, niin kaunis oli maa, mä kuulin laulun ja polkani kun sain löytää. Olavi on niin taitava ja semmoinen uskottava, että sen kanssa pääsi niin kuin kontaktiin heti, ja sitten Samuli on semmoinen heittäytyjä, että ei tarvitse niin kuin miettiä semmoisia ollenkaan, että toi näyttelee tuossa, tai se niin kuin silloin ainakin tekee, kun tehtiin tätä, niin se oli kauhean niin kuin hienoa ja ihanaa, niin kuin, että voi näytellä vaan sit sitä hetkeä, oli sitten minkälainen tahansa, oli sitten hyvä tai huono hetki. Kuinka paljon piti harjoitella siihen? No aika paljon ainakin minun, koska sehän on kaunis ja hauska murre, mutta kun mä olen itse tuolta Lounais-Suomesta, niin ei minulla ollut niin kuin aavistustakaan. Sanotaan, että Suomessa on 300 000 lasta, joka tälläkin hetkellä silloin tällöin itkee kotona, koska siellä on väkivaltaa esimerkiksi. Mun mielestä on hyvin tärkeää tuoda koko ajan esille, että tämä on väärin. Että mitä me tehdään tälle, mitä jokainen tekee himassaan sille. Jos on itse aiheuttaa sitä, mitä pitää tehdä, että lapset ei kärsisi. Tai puoliso. On kornia, että niin kuin nykyyhteiskunnassa on 300 000 lasta täällä Suomessa ainoastaan. Sehän on maailmanlaajuinen juttu tietenkin. Ja lapsen asema ei koskaan korosteta tarpeeksi. Niin omalta osaltani haluan kertoa tällä omalla tarinalla, lapsuuden tarinalla, että mä oon yksi niistä, jotka on kokenut tämmöisiä suhteellisen grooveja asioita. Mutta mä en halua jatkaa sitä sykliä. Mä haluan lopettaa sen itteeni. Mä haluan kertoa, että tämmöistä on koko ajan tapahtunut ja se on ihan liikaa. Sitä valitettavasti tulee tapahtua aina, mutta nyt sitä on jotenkin. Se on liikaa. Tästä sinun roolistasi, oliko se vaikea näytellä, koska siinähän oli suuria tunteita? Joo, kyllähän sitä sitten jotain kamppailuja itsensä kanssa piti vähän tehdä silleen, että miksei tällä jollekin tyyppisesti. Niin. Mutta sitten kyllä mun mielestä se on niin kuin helppo ymmärtää myöskin sitä omaa henkilöä. Ja mä ratkaisin sen sitä kautta, että se rakastaa tuota miestä. Niin. Niin kauan kun jaksaa lyödä päätä seinään, niin lyödään päätä seinään. Että aina on niin kuin toivoa pidetään yllä, kunnes se sitten tulee se viimeinen tikki. Mikäs päivä nyt sitten? Mitä te tänään? No hei vaan sulle. Pikkunen. Miten sä kehtaat olla tuossa kunnossa? Häpiäisit. No, elä nyt vie sitä tyttöä mihinkään. Mulla on kauhean ikävää. Tulepa pikkunen jutellaan. No sillä ei ole sille mitään sanomista kännissä. Tiedät itekin se. Ei nyt aleta tästä vänkkäämään. Ja? Älä täällä nyt mummolaa. Ei. Mene ottamaan jotakin syötävää. Sitten kun niistä helpommin vaietaan, kuin puhutaan, niin että Peter on näin sen tuonut esille, niin se on musta hienoa ja vahva teko häneltä. Joo, Olavin kanssa oli ihana näytellä. Se on ihan meni ihan mun lempinäyttelijöiden listaan. Niin kuin Ritva Valkaman jälkeen heti. Aivan. että siis se on ihan hirveän lahjakas ja sen kanssa oli kauhean helppo tehdä, niin kuin hyvällä tavalla helppo. Oliko tämä lopputulos sellainen, mitä kuvittelit sen aluksi olevan? Se varmaan oli visio tästä, mikälainen se voisi kokonaisuudessaan olla. Tämähän on subjektiivisempi ikään kuin näkemys kuin mun toi alkuperäis teos.
tumman veden päällä. Et kuva, mitä mä halusin välittää ihmisille ja tärkeimmät asiat, mitä mä haluan kertoa tästä tarinasta, niin on tuossa elokuvassa. Ja se on subjektiivisempi kuin kirjassa, että se on mun näkemys. Mä olen tuosta perunapeltoa tai... Ei sun tarvitse katsoa jännittää mua tuolla yhtä. Eihän mäkään jännitä sua. Mä sä tsekat noita turvakaariin. No kato, joka ralliautos pitää olla sellaista. Tai eihän mä täällä niinku rallia ajaa, mutta oon mä jäärataa koittanut ja lätkeä mä pelaan ja enduroa on aina paljon. Mä en oo ajanut mun polkuautolla enää nyt, kun oon talon. No hyvä. Mä oon funtsi, että sä oot ja tuppi sun. Hei, tehdään sillä lailla, että mennään mun hotellille ja syödään siinä raflassa. Se on hyvä ruoka. Joo. Mikä on rafla? No siellä saa safkaa. Kundi, sun pitää opetella Bamlan stadiin. Eiks niin? Tää on jotenkin koskettava tarina vaikeasta aiheesta. Ja tässä on jotain semmoista tunnistettavaa suomalaisuudesta. Se on se aika hyvä elokuva mun mielestäni. Ja tärkeäkin elokuva, jos vaan ihmiset uskaltaa katsoa. Miksi tämä elokuva pitäisi nähdä? Mun mielestä koskettava elokuva. Se kertoo oikeasta asiasta, todellisia tapahtumia. Mutta ennen kaikkea siinä on loistava pääosaesittäjä. Ja uskomattoman hieno näyttelijäkaarti noin muutenkin. Ja tämä on tärkeä elokuva mun mielestä, tärkeä tarina. Kiitos paljon haastattelut. Kiitos. Älähän sitä tartsani kittele! Nyt alko uima koulu! Näyttelijä Peter Frantzenin omaan romaaniin perustuva elokuva on liikuttava ja herkkävireinen. Kasvutarina Keminmaalta, Pohjois-Suomesta. Pieni poika avaa silmänsä aamulla, auringonvaloa ihmetellen. Ruokailua, leikkejä, ulkoilua, kaikki tuntuu hellyttävän tutulta, jopa idylliseltä. Väitellen keittiöstä alkaa öisin kuulua ääniä, riitaa, itkua. Isä katoaa, äiti vie lapset isovanhempien luoksi. Lapsi luottaa vailla ehtoja vanhempinsa, ihailee heidän osaamistaan. On täynnä toivoa ja uskoa tulevaan. Mutta mitä tapahtuu lapselle, kun tämä kuva särkyy ja arjessa leijuva uhka muuttuu jokapäiväiseksi? Peter Frantzenin Tumman veden päällä on kuvaus siitä, miten alkoholi voi tuhota perheen ja tästä voi seurata elinikäisiä traumoja. Elokuvan muuto on hieno kuvaus aiheesta, mutta valitettavasti parissa kohtaa tuli pitkästymisen hetki, jollaista ei saisi minusta syntyä. Elokuva on onnistunut, kun juoni kuljettaa katsojan kellosta piittaamatta loppuun asti. Tumman veden päällä saa tähtiä 72. Kiitos, kun katsoit tämän ohjelman. Älä luovuta, lisää on tulossa ensi kerralla. Moi moi!